Hyvää iltapäivää. Mä oon Mia Artama ja mun aiheena on tänään HPV-rokotteen turvallisuus. Ihmisen papilloomavirusrokote eli HPV-rokote ehkäisee erityisesti kohdunkaulan syöpää ja sen esiasteita estämällä papilloomavirustartuntoja. Se tehoaa parhaiten, kun se annetaan ennen sukupuolielämän aloittamista. Ja tällä hetkellä tiedetään, että rokotussuoja kestää ainakin 10 vuotta. Ei tiedetä, tarvitaanko tehosteita sen jälkeen. Suomessa HPV-rokote tuli kansalliseen rokotusohjelmaan vuonna 2013. Kansallisessa rokotusohjelmassa rokotteen saavat maksutta 11-12-vuotiaat tytöt, mutta ensimmäisinä vuosina rokotettiin tyttöjä 15-vuotiaaksi asti. Meillä rokotusohjelmassa käytetään Cervarix-rokotetta, joka on tällä hetkellä sisältää 2 annosta. No, mitä haittoja HPV-rokotteilla sitten voi olla? Tiedetään, että kaikilla rokotteilla voi olla haittavaikutuksia, mutta niitä esiintyy vain osalla rokotetuista ja suurin osa niistä haitoista on lieviä ja ne menee ohi parissa päivässä. On selvitetty, että pistoskohdassa on jonkin verran kipua lähes kaikilla, punotusta tai turvotusta lähes puolella rokotteen saaneista. Lähes joka toiselle on tullut ohimeneviä yleisoireita, kuten päänsärkyä tai sitten sairauden tunnetta. Lihassärky on esiintynyt joka toisella ja osalla vain rokotetussa käsivarressa. Pahoinvointia, oksentelua ja muita vatsaoireita on ollut runsaalla 1/4. Nivelsärkyä on tullut noin joka viidennelle ja kuumetta tai lämpöilyä noin 1/8. Suomessa rokotusten haittavaikutuksia seurataan mahdollisten vielä tuntemattomien haittojen havaitsemiseksi Fimean eli lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskuksen toimesta. EU:ssa näitä asioita tarkastellaan Euroopan lääkevirastossa eli EMAssa. HPV-rokotteeseen on liitetty joskus aiemmin vakavia haittavaikutusepäilyjä. Vuonna 2013 Tanskan lääkevirastolle raportoitiin poikkeavan paljon HPV-rokotusten aloittamisen jälkeen imenneitä POTS-oireyhtymän tapauksia. Näitä yksittäisiä tapauksia on tullut esiin myös USA:ssa ja Japanissa. Kyseessä on tämmöinen posturaalinen ortostaattinen takykardiaoireyhtymä, ylösnousuherkkyys, jossa sydämen syketiheys nousee epänormaalisti istumaan tai seisomaan noustessa. Se voi aiheuttaa huimausta, pyörtymistä, päänsärkyä, kipua ja heikotusta. Lisäksi on raportoitu HPV-rokotuksen jälkeen ilmenneistä CRPS-tapauksista lähinnä Australiassa, Saksassa ja Japanissa. Kyseessä on monimuotoinen paikallinen kipuoireyhtymä. Nämä kummatkin oireyhtymät on diagnosoinniltaan hankalia sekä yleisesti ottaen väestössä että rokotetuilla henkilöillä. Lisäksi näitä oireita esiintyy muissakin sairauksissa ja oireyhtymissä. No, mitä sitten näistä epäiltyistä haittavaikutuksista seurasi Tanskassa? Tämä kohu sai paljon näkyvyyttä mediassa. TV:ssä oli dokumentti näistä oireyhtymätytöistä. Lisäksi lehdistössä, internetissä ja sosiaalisessa mediassa keskusteltiin kiivaasti. Ja sen johdosta luottamus HPV-rokotteeseen laski selvästi. Tässä kuvassa nähdään haittavaikutusepäilyjen vaikutus HPV-rokotuskattavuuteen Tanskassa syntymäkohorteittain. Voidaan nähdä, että ne, jotka on ottanut HPV-rokotussarjan loppuun asti, kattavuus on ollut parhaimmillaan 80% ja 2004 syntyneiden kohortissa se oli noin 15%. Tämä oli katastrofi viranomaisille ja tutkijoille ja mitä siitä sitten seurasi. Ruvettiin tekemään tarkempaa tutkimusta sekä Tanskassa että Euroopan lääkevirastossa.
Otettiin yhteyttä rokottamattomien vanhempiin. Lisäksi käynnistettiin tämmöinen Stop HPV-kampanja, jossa tavoitteena oli saada fokus taas takaisin siihen rokotteen tärkeyteen ja siihen, että minkä takia sitä rokotetta annetaan. Tanskalaiset tutkijat selvitti terveydenhuollon palvelujen käyttöä ennen HPV-rokottamista haittavaikutusilmoituksen tehneillä suhteessa ilmoitusta tekemättömiin rokotettuihin. Tutkimuksen tulokset osoitti, että tytöillä, jotka ilmoitti haittavaikutuksista HPV-rokotuksen jälkeen, oli myös selvästi enemmän terveydenhuollon palvelujen käyttöä ennen rokottamista. Tässä taulukossa nähdään yhteydenotot eri tyypeittäin. Puhelinvastaanottoja, laboratorioanalyysipyyntöjä, fysioterapiakäyntöjä, psykologi- ja psykiatrin vastaanottokäyntöjä oli selvästi enemmän ja riski niihin oli merkitsevästi koholla niillä henkilöillä, jotka oli tehnyt haittavaikutusilmoituksen suhteessa rokotettuihin, jotka eivät sitä ole tehneet. No, mitä vaikutusta tällä sitten oli? Tämän kyseisen tutkimuksen ensimmäiset tulokset ennen julkaisemista esitettiin Islannissa Nordic Vaccine Meetingissä. Kuvassa nähdään Tanskan HPV-rokotteiden saaneiden määrät kuukausittain suhteessa kokouksen ajankohtaan. Tästä voidaan nähdä, kuinka tieteellisen tutkimuksen tulokset, jotka saa mediassa myöskin näkyvyyttä, niin voi suoraan vaikuttaa käytäntöön. Eli rokotuksen ottaneiden määrät lähti kasvuun ja kattavuus on lähtenyt nousuun Tanskassa tämän johdosta, osittain ainakin tämän johdosta. Euroopan lääkevirasto käynnisti 2015 selvityksen, että HPV-rokotteen turvallisuudesta nimenomaan tämän Tanskan kohun johdosta. Tällöin myöskin tanskalaiset toimitti EMAlle oman raporttinsa ja WHO teki myöskin oman raportointinsa tästä aiheesta. Ja todettiin, että EMAn selvityksen perusteella, että HPV-rokotteella ei ole syy-yhteyttä CRPS- ja potsoireyhtymien kehittymiseen. Ja tämä selvitys ei anna aihetta muutoksiin HPV-rokotteiden käytössä tai valmistetiedoissa. Lisäksi WHO:n rokoteturvallisuuskomitea totesi lausunnossaan myös, ettei rokotteen turvallisuuteen liity sellaisia tekijöitä, joiden johdosta HPV-rokotteen käyttösuosituksia tulisi muuttaa. Edelleen turvallisuusseurantaa jatketaan. Suomessa tehtiin kansallinen laaja HPV-rokotteen turvallisuusselvitys, joka julkaistiin tämän vuoden elokuussa Vaccine-lehdessä. Tässä tutkimuksessa oli tarkoituksena arvioida HPV-rokotuksen vaikutusta autoimmuunisairauksien riskiin 11-15-vuotiailla tytöillä Suomessa vuosina 2013 ja 2016. Tämä aikaväli oli marraskuusta 2013, jolloin tämä rokote kansalliseen ohjelmaan vuoden 2016 loppuun. Ja tässä on mukana myös nämä 15-vuotiaat tytöt, koska silloin alussa annettiin myös heille niitä rokotteita. Lisäksi tutkimuksessa selvitettiin terveydenhuoltopalvelujen käyttöä ennen HPV-rokottamista rokotetuilla ja rokottamattomilla tytöillä 9-10 vuoden iässä. Aineistona oli Suomessa asuvat 11-15-vuotiaat rokotusohjelman mukaisesti HPV-rokotteeseen oikeutetut tytöt vuosina 2013 ja 2016. Vastetapahtumia oli paljon, erilaisia autoimmunisairauksia ja syndroomia, mukaan lukien nämä aiemmin raportoidut syndroomat. Näiden tiedonlähteenä oli hoitoilmoitusrekisteri. Lopullisiin analyyseihin otettiin mukaan näistä 65 vastetapahtumasta 38, jossa vähintään oli viisi HPV-rokotteille altistunutta henkilöä. Eli lähtökohtaisesti Väestörekisterikeskuksesta kerättiin
tutkimuskohortti, johon täydennettiin tiedot HPV-rokotuksesta, rokotusrekisteristä ja hoitoilmoitusrekisteristä saatiin sitten 9-15-vuotiaiden tyttöjen sairaalahoidot. Tämä yhdistäminen tehtiin henkilötunnuksilla. Eli tämä oli kohorttitutkimus, joka perustui rekisteritietoihin ja suomalaiseen väestöpohjaan. Lisäksi selvitettiin näiden vastesairauksien taustailmaantuvuudet sekä tytöille että myös pojille lähtien vuodesta 2002, jolloin pystyttiin katsoa vertaan sukupuolittain ja lisäksi ajalta ennen kuin rokotus on laitettu tai tullut suomalaiseen rokotusohjelmaan, niin saatiin vähän perspektiiviä siitä, että minkälaisia muutoksia tämän jälkeen niissä ilmaantuvuuksissa on tapahtunut. Ja altistuminen mitattiin ensimmäisestä HPV-annoksesta eteenpäin. Tilastollisina menetelminä meillä oli Coxin analyysi. Tehtiin vakioidut analyysit jokaiselle vastenmuuttujalle eri seuranta-ajan jaksoissa rokotetuilla suhteessa rokottamattomiin tyttöihin. Me pystyttiin vakioimaan mukaan yliopistosairaanhoitopiiri, syntymämaa ja sairaanhoitojen määrä 9-10-vuotiaan iässä. Kaikkiaan meidän tutkimuksessa oli noin 240 000 HPV-rokotteelle oikeutettua tyttöä, joista reilu puolet oli ottanut rokotteen. Huomattiin, että rokotuskattavuus oli Suomessa syntyneillä tytöillä selvästi korkeampi, vajaa 60%, verrattuna muualla syntyneisiin vajaa 40%. Tuloksena oli, että HPV-rokotteen ottaneilla oli rokottamattomia vähemmän sairaalakäyntejä 9-10-vuotiaana ennen rokottamista verrattuna rokottamattomiin. Tämä tulos oli tilastollisesti merkitsevä. Tässä kuvassa nähdään näiden vakioitujen riskisuhteiden tulokset näihin eri autoimmunisairauksiin HPV-rokotetuilla suhteessa rokottamattomiin. Tässä näkyy koko seurantaajan tulokset, ei aika ikkunoittain, vaan ihan koko seurantaajalta. Nämä tulokset vaihtelivat noin 0,3 noin 8-kertaiseen riskiin, joka ei ollut merkitsevä. Ei tilastollisesti merkitsevästi kohonnutta riskiä ei löydetty yhteenkään vastesairauteen HPV-rokottamisen jälkeen, lisäanalyysien jälkeen. 17 vastenmuuttojassa riski oli yksi tai enemmän, mutta sitten luottamusvälien ja Woldin testin perusteella nämä olivat tilastollisesti merkitsemättömiä. Joidenkin sairauksien osalta rokotteella näytti olevan jopa suojaava vaikutus, mutta kuten sanottu, nämä olivat harvinaisia sairauksia ja sekä näillä kohoamilla että näillä suojatuloksilla oli pieniä lukumääriä ja luottamusvälit oli leveitä. Guillain-Barré-syndroomaan ja erythema-nodosumiin riski rokotetulla oli selvästi yli yhden, mutta tulos perustui pienen määrään ja luottamusvälit oli erittäin leveitä ja Woldin testit ei antanut merkitsevää tulosta. Jos tarkastellaan tätä Guillain-Barrén syndrooman riskiä yksityiskohtaisemmin, nähdään, että tapauksia oli rokottamattomilla 1 ja rokotetuilla 6, eli kyseessä on erittäin harvinainen sairaus. Riski syndroomaan oli rokotetuilla koholla vain yli vuosi rokottamisen jälkeen, jolloin joka perustui kahteen tapausmäärään. Johtopäätöksenä tästä voidaan sanoa, että 11-15-vuotiaana HPV-rokotteen saaneilla tytöllä ei todettu kohonnusta riskiä sairastua tutkimuksessa arvioituihin autoimmunisairauksiin verrattuna samanikäisiin rokottamattomiin tyttöihin.
Nämä tutkimuksen tulokset voi vahvistaa luottamusta HPV-rokotteen turvallisuuteen ja on tärkeitä myös tämän rokotuskattavuuden ylläpitämiseksi. Lisäksi nämä tutkimukset antaa taustatietoa, valmiuksia selvittää yksittäisiä haittavaikutusepäilyjä. Ongelmana tässä tutkimuksessa on se, että useat sairauksista on todellakin hyvin harvinaisia. Sairastapauksia ei ilmaantunut lainkaan isoissa määrissä niistä, tai tapauksia eli liian vähän tilastollisiin analyyseihin tai johtopäätösten tekemiseen. Tämän johdosta me tarvitaan jatkotutkimusta pidemmällä seuranta-ajalla, joka mahdollistaa meille laajemman tutkimuskohortin ja mahdollisuuksia havaita useampia harvinaisia sairastapauksia ja vertailla näitä riskejä sitten vielä isommassa määrässä väestöä. Tämä tutkimus sai laajaa huomiota kotimaisessa mediassa. Tutkimuksesta uutisoitiin MTV:n pääuutisissa. Lisäksi Helsingin Sanomissa oli koko aukeen juttu ja muissa päälehdissä oli myöskin juttu näistä ja Hanna Nohynekkiä haastateltiin televisioon, jonka johdosta voi päätellä, että tämä aihe on erittäin ajankohtainen ja myöskin tätä seurataan eri tahoilta, jonka johdosta on tarpeellista, että lisätutkimusta tehdään ja jatketaan turvallisuusselvitystä. Kiitos.